Teurastaja tässä, terve. Unboxing-video olisi taas luvassa. On tullut käytyä tuolla Power Gripillä ja nyt voitaisiin katsoa, että mitä sieltä on tarttunut matkaa. No niin. Täältähän löytyy tämmönen, mites päin tämä stamppi tulee, näin. Lauri Lehtisen Explorer. Taitaa olla ihan perus Opto Explorer, 174 grammaa. Tämä Explorer on aika samantyylinen kiekko kuin mitä on niin kuin T-Bird ja Instinct ja nämä. Eli tuommoinen 7-nopeuksinen väylädriveri. Löytyy sillä sopivasti vakkautta, että sitä voi heittää huoletta. Ainakaan uutena se ei kippaa yli. Ehkä nyt jollakin kovaa kätisellä totta kai se kippaa, mutta ei niilläkään liikaa, vain sillä sopivasti. Ja tämä stamppi on ihan jees. Näitähän tuli näitä Lauri Lehtisen tällä stämpillä olevia kiekkoja muistaakseni alkukesästä ja nyt on tullut vissiin toinen rani näitä sitten. Ja tämmösiä oli hyllyssä PG:llä, kun kävin, niin se tarttui sieltä matkaan. No mitäs muuta sitten? Envy. Joo, se meni tuo James Conradi tuossa MM-kisoissa heittämään semmoisen heiton, että huhhuh. Ei tarvi enää katsoa pelkästään sitä Philo Bradwaitin Albatrossi-heittoa YouTubesta. Nyt sieltä löytyy sitten Conradin heitto, mikä on niinku se heittojen heitto frisbee-golfissa tai disc-golfissa. Ja sen kunniaksi sitten tietenkin on tehty tämmönen replikakiekko, eli suora kopio siitä kiekosta, mitä se Conrad käytti siinä MM-kisojen 18 väylällä. Haluathan siitä video johonkin tänne, että miten siinä heitossa kävi ja mitä siinä tapahtui. Vaikka tuohon pyörimään. Ja ollaan vähän aikaa hiljaa, kun ne huutaa siellä. No way! Niin. Ja tämä on tosiaan suora kopio siitä kiekosta, mitä se heitti siellä. Tähänkin stämppi on vaihdettu, tuommoinen hienompi stämppi. Ja näitä kiekkoja mulla on täällä kaksi kappaletta. Elikkä tämä on Axiom Diskin Envy, tämä kiekko. Ja näistä muoveista voi sen verran sanoa, että tämä on Electron Firm. Elikkä tämä on sitä niin sanottua hard muovia. Tämmöisellä se heitti väyläholaarin niin sanotusti siinä MM-kisojen viimeisellä väylällä. Ja se oli Conradin sitten niin kuin viimeinen heitto sinne varsinaisella kierroksella. Ja loppujen lopuksi Conradi voitti maailmanmestaruuden. Eikä tietenkään vähiten tämän heiton ansiosta, mutta muutenkin pelasi riittävän hyvin. Joo, ei muuta tällä videolla. Tämmöisiä kekkoja oli tullut hommattua nyt. Ja kiitos, kun katsoit videon ja ei muuta kuin hyviä heittoja ja se on moro.